seuratoimintaa, jota LP Vampula Huittinen erinomaisella tavalla osoittaa. Ja toisaalta pitää olla olosuhteet harjoittaa urheilua, tehdä sitä laadukkaasti, ja tämä areena luo sen paikan, jossa voidaan paitsi harjoitella, niin voidaan järjestää korkeatasoisia otteluita, ja sitten meille kaikille urheilun ystäville on mahdollisuus täällä yhdessä olla seuraamassa matseja ja nauttia sillä tavalla elämyksistä, joita urheilu aina luo, niin paitsi urheilijalle itselle, niin myös yleisölle. Toivon, että joukkueet venyvät parhaisempaansa ja nähdään upea matsi. Hyvää lentopalloiltaa. Oikein mukavaa sunnuntai-iltaa RuutuPlussan katsojat ja tervetuloa seuraamaan Tahtoareenan ensimmäistä ottelua. Tämän hallin ensimmäisen puheen piti juuri äsken OP:n pääjohtaja Timo Ritakallio ja myöskin tervetuloa Yle Areenan katsojat tämän illan kohtaamiseen LP Vampulan ja Pölkky Kuusamon välillä. Kaksi kertaahan joukkueet ovat kohdanneet tällä kaudella runkosarjassa. Vampula on vienyt niin kotonaan 3-1 kuin vieraissa 1-3 lukemin, ja näin on Vampula 6 pistettä itselleen Pölkkyä vastaan tällä kaudella ottanut. Pölkky lähtee hieman mielenkiintoisesta asetelmasta tähän otteluun. Tämä on toinen kamppailu Pölkky Kuusamolle uuden päävalmentaja Svonko Nikolicin alaisuudessa. Tuomas Alatalo siis tammikuun lopussa yhteisymmärryksessä luonnollisesti. Hänen sopimus purettiin ja Svonko Nikolice viime kaudella puoli kautta Oriveden ponnistusta luotsannut Serpi Koutsi on tullut nytten loppukaudeksi kuusamolaiseen rinkiin. Joukkueethan ovat peräkkäisillä sarjasijoituksilla. LP Vampula tällä hetkellä neljäntenä. Heillä on 31 pistettä ja kamppailevat siis kotiedusta pudotuspeleihin. Perässä Pölkky 30 pistettä ja siellä 5 siis vain pisteen päässä. Mutta kuunnellaan seuraavaksi Svonko Nikolicin mietteitä. Svonko Nikolic, head coach of Pölkky Kuusamo. Your second visit in Finland. What do you know about level in Mestaruusliiga right now? I have to say that I'm very surprised, because from the last time in the previous season when I was coaching here, the level change in very high level. In some way that's good, but in some other way it's not, because I see less and less Finnish players in the team, so much more I see foreign players who are playing in the top teams and everything. So like I said, everything has their good sides and the bad sides, but anyway the general opinion about comparing the last season and this one, its level, it's going to very, very much higher up. What is inside Svonko Nikolic's game book? What kind of volleyball you want your team plays? Every kind of volleyball where we come in. That's the one thing for sure, certain. Basically, I cannot say that I can hold just for one thing, but that team spirit, you know, strong individuals who are building the strong team. It cannot be otherwise. Basically, like I said, just through strong individuals we can base a strong team. You know, that's my vision. Maybe somebody will not agree with me, but I think that from the base, strong base has to exist in the team. Pölkky Kuusamo is a new team to you. What is your team strength right now? We are currently fourth in the league, something like that. Vampula, no, fifth. We are fifth. Sorry, apologize. Vampula is in front of us, so it's some kind of, let's say, top five in the league. This team have power, but still there is so much things, in my way, in my opinion, to sort it out. So we will see. We will try to sort it out as much as things as we can before the playoff starts. And basically, I hope that this next 6 or 7 games, how much we left, that we will manage to, let's stabilize our game and to wait first game of playoff. Yeah, you have 6 games left. And what do you know about Vampula?
I know a lot, to be honest. I know a lot, but I'm not quite sure will be that enough because, you know, they have really strong individuals. Darko is their head coach. So this is, as I follow Finnish volleyball, this is the first time that Pampula is in upper part of the championship. So that tells something. So I'm very cautious about any kind of statement regarding tonight's game. Thank you and good luck for the game. Thank you. Thank you once again. Have a nice night. Claire Felix, LP Vampula. What do you like about this new hall? You know, I think this new hall is super exciting. It's definitely way different than our other gym, and we've definitely got way more room for fans, which is awesome. And it's bright. It's way brighter than we're used to. The floor is a little different. But yeah, I think it's a great environment, so we're super stoked about it. Your first season in Finland, do you like live and play in Huittinen? Oh, I absolutely love Finland. It kind of reminds me of Colorado, which is where I'm originally from. It's a small town, which I really love because it's just a big family here. So I absolutely love it. Tonight you have a game against Pölkky. You have a win both games, 3-1. What kind of game you expect tonight? You know, I expect it to be a really good game, and I expect it to be a tough one. It's hard to beat a team three times in a season, especially within 2 weeks. And at the same time, this is basically neutral court today. It's our first time in here, and it's an exciting new environment. But this team's really good, so I'm excited for the matchup. What do you say about your own season this season? Are you satisfied about your own game? Vampula's are like my personal one, yeah. My personal one. You know, I think I'm happy with it. I'm excited to see where I can go from here, but the season's not over yet, so I'm just going to give everything I can to this team. Okay, thank you, and good luck for the game. Thank you so much. Siinä siis aluksi Pölkky Kuusamon uuden päävalmentaja Svonko Nikolicin mietteitä. Ja hänen kanssaan, kun juttelin ennen haastattelua, niin hän sanoi, että kaikki tapahtui todella nopeasti, kun Pölkkystä yhteyttä otettiin, niin 48 tunnissa oli sopimukset kirjoitettu ja mies saatu jo Suomeen. Ja Svonko tuossa sanoi, että edelliskaudesta, kun hän täällä viimeksi valmensi, niin taso on mennyt huomattavasti ylöspäin, mutta se johtuu myöskin siitä, että paljon on tullut ulkomaalaisia pelaajia tänne suomalaispelaajien sijasta ja sen verran aikaa noissa haastatteluissa kesti, että aivan tuota pikaa pääsemme ottelun aloittamaan. Claire Felix lyhyesti sanoi, että rakastaa Suomea ja on samanlainen paikka Huittinen asuu kuin Colorado, mistä hän on kotoisin ja tämä koko kaupunki on kuin yksi pieni perhe ja tykkäsi uudesta hallista ja sen kirkkaudesta. Siinä lyhyet suomennukset näistä haastatteluista tämän illan tuomarinelikon muodostavat päätuomari Jarmo Kuusisto ja verkkotuomarina Kari Suominen, rajatuomareina Kimmo Kangas-Perkko sekä Seppo Vahekoski. Pitkällä erätauollahan täällä on paljon ohjelmaa, esitellään erilaisia huittilaisia urheiluseuroja muun muassa, joten ei kannata karata mihinkään pitkällä erätauolla, mutta siihen on vielä aikaa, käydään kohta nuo joukkueiden avaus. Seitsikot läpi, ottelun aloittaa Mia Svanegan, joukkueen toinen keskitorja Svaneganin. Ensimmäinen leija, Brightilla vaikeuksia, peitsaa toimintapallon toiselle puolelle. Vasse Faller heittää passia, Lambert hyökkää ja vielä pystyy Bright puolustamaan. Bright hyökkää ja hyökkää pitkäksi. Ei ota torjuntakosketusta ja näin Tahtoareenan ensimmäinen piste menee vierasjoukkue Pölkky Kuusamolle. Mia Svanegan jatkaa keskitorjunnan Pölkky Kuusamolla, siis Mia Svanegan sekä Jonna Vassen Faller. Sipilällä vaikeuksia, Paananen tarjoilee Andriko Poulolle, jonka hyökkäys jää rättiin ja Pölkky Kuusamolle toinen piste. Pölkyn passarina toimii tuttuun tyylyyn Jennifer Nogueras, hakkurina Trine Kjellstrup, yleispelaajat tänään Veera Hämäläinen sekä Adeja Lambert ja liberona totta kai Kristen Manx.
Svaneganin seuraavakin syöttö on paha. Vampulana vastaanotolle. Nogueras tarjoilee takapateria Wasserfallerille. Sipilä heittää ja passi Andrikko Poulo onnistuu torjunnan käsistä tekemään Vampulan ensimmäisen pisteen täällä Tahto-areenalla. Ja tänne noin 1000 katsojaa odoteltiin ja se ei kyllä varmasti kaukana ole. Tahto-areenalla on muutaman kerran jo kuuluttaja Jussi Poutala, joka on ruudun lähetyksestäkin tuttu selostaja, kuulutellut, että tilaa tarvitsee lisää. Tiivistäkään Nogueras peippaa ja peippaa onnistuneesti 3-1. Vampulalla vastaavasti passarina tuttu tyyli joukkueen kapteeni Iida Paananen, hakkurina Iina Andrikko Poulo, liberona Emilia Sipilä. Nogueirasin ensimmäinen syöttö ilmassa, Paananen tarjoilee Brightille ja Bright aikamoista viistominttua tarjoilee jo viidennen pallon aikana, kaventaa tilanteeksi 2-3. Najara sekä Bright ovat Vampulan yleispelaajat, Claire Felix, joka haastattelussa oli, sekä Elisa Peit ovat vastaavasti sitten LP Vampulan keskipelaajat, Darko Dobreskov Vampulan valmentajana, Svonko Nikolic Pölkyn valmentajana. Siinä siis nuo aloitusseitsikot. Adea Lambert syöttövuoroon, Sipilää kohti menee, Paananen tarjoilee Felixille ja Felix onnistuu kakkospuolelta kaventamaan tilanteeksi 3-4. Tämä siis Svonko Nikolicin toinen ottelu. Ensimmäinen päättyy tappioon LP Kangasalaa vastaan ja nyt Svonko havittelee avauspisteitä joukkueelleen tälle kaudelle, kun Trine Kjellstrup viivaan hyökkää ja hyökkää myöskin onnistuneesti. Jonna Wasserfaller, tämän sarjan ylivoimainen S-tilaston kärki 56 S-llä, Ruotsin maajoukkuekapteenin. Kovat hypärit ovat kyllä kauden aikana tulleet monille tutuiksi. Paananen tarjoilee satasta Felixille, Nogueras käy hakemassa puolustuksen. Seuraava hyökkäys Kjellstrupilta ei jää, vielä saa Vampula taisteltua palloa ylöspäin. Ei jää tämä Paanasen sormilyöntiyritys kenttään. Najara, brasilialainen, törmää torjuntaa, Felix kuitenkin saa varmistettua. Andrikko Poulo tsekkaa, Wasserfaller ottaa pallon ylös, ei jää vielä Svaneganin hyökkäys. Najara onnistuu pitkän taistelun päätteeksi. Brasilialais yleispelaaja Najara onnistuu nelospaikalta päättämään ja kaventamaan tilanteeksi 4-5. Felix, Coloradosta kotoisin oleva keskipelaaja, täräyttää Vampulan ensimmäisen S:n tänä iltana ja tasoittaa tilanteeksi 5-5. Numero 8 pelaava Felix, 23. S jo hänelle tällä kaudella. Hämäläisillä hieman vaikeuksia, saa kuitenkin pallon ylös ja pistepörssin kärki Trine Kjellstrup lopettaa tämän Felixin syöttöputken 2 syöttöön. Ja tanskalaishakkuri Kjellstrup seuraavaksi syöttöpaikalle. 343 pistettä Kjellstrupilla kasassa ja se on eniten naisten mestaruus liigassa ja siellä tulee lisää pisteitä Kjellstrupin tilastoihin. 22. S tällä kaudella, hän on pelannut tämän kauden 19 pisteen keskiarvolla. On ollut kyllä todella hyvä löytö kuusamolaisseuralta. Kjellstrup tänään 3+3. Paananen tarjoilee ykköspaikalle Andrikko Poulolle ja hän myöskin onnistuu. Tilanne 6-7. Ei ole Sipilällä vielä oikein vastaanottopeli lähtenyt käyntiin. On kyllä saanut pallot toimitettua Paanaselle, mutta ei ole Paananen aivan mieluisella tavalla päässyt peliä vielä pyörittämään. Hämäläinen hoitaa pallon Nogueirasille, Svaneganin pitkä satanen ja tätä ei enää Andrikko Poulo hae Nogueirasin nätin tarjoulun jälkeen. Svanegan
onnistuu hyökkäyksessä ja pelaajat ovat hieman ihmeissään, varsinkin ulkomaalaispelaajat. Kellossa on teknisten aikalisien summeri soi, mutta nykyään ei enää Mestaruusliigassa teknisiä aikalisiä ole. Sipilä hoitaa nyt pallon hyvin, paina sille ylös, paineen tarjolle Najaaralle, hän törmää torjuntaan, Najaara lähtee tsekkaamaan, Nogueras hakee, Manx tarjoilee Lambertille nelospaikalle, Sipilä hoitaa pallon ylös, Bright kutospaikalta ja Bright myöskin onnistuu Hämäläisen puolustuksen kautta. Siihen ei oikein Pölky saanut kunnon torjuntaa rakennettua tähän Brightin hyökkäykseen. Siellä Svanega lähti hieman karkaamaan neloslaitaa kohti ja silloin hän oli jo myöhässä. Manx Nogueras Lambertille yhtä vastaan. Pallo menee leveäksi. Näin näyttää myöskin Darko Dobreskov 8-8. Hieman ehkä aukesi tuo passi ja hieman jää passi irti. Näin ei pääse aivan toivotulla tavalla Lambert hyökkäämään. Najaara jälleen kohti Manxia. Pitkä satanen jälleen Svaneikanille. Enrico Poulo puolustaa Bright neloslaidasta ja torjunnan yli näyttäisi Bright pyyhkivän tätä hyökkäystä ja siirtää kotijoukkueen 9-8 johtoon. Katsotaan vielä uusintana vai tuliko se viivasta. No tuosta ainakin kuvakulmasta näytti, että Bright olisi peräti torjunnan yli palloa lyönyt. Manxin vastaanotto karkaa, Lambert passaus puuhissa, Kielström rullailee, Pananen tarjoilee Najaaralle, nyt ei passi satu kohdilleen Nogueras Svaneganille ja torjunnan käsistä tuomii ja Svaneganin hyökkäys lähtee. Kuusamolaiset tulevat tasan 9-9. Ja juuri pisteen tehnyt Mia Svanegan itse syöttö paikalle. Svaneganin leijajalat maassa menee kohti Brightia. Peit hyökkää Panasen passista. Svanegan kuitenkin puolustaa. Kielström tyhjältä verkolta lähtee ahnehtimaan ja verkkonaha on välissä. Bright lähtee rullaamaan. Lambert puolustaa. Wasserfaller peippaa. Tämän hakee hyvin Sipilä. Najaara kutos paikalta. Kolme naista hyppää, mutta brasilialaisyleispelaaja, joka on kyllä tammikuun aikana ollut todella kovassa vedossa, hyökkää kolmen naisen torjunnan ohitse ja siirtää kotijoukkueen 10-9 johtoon. Syöttämään Viron maajoukkue keskipelaaja Elisa Peit. Hämäläinen hoitaa pallon ylös. Kielström yhtä vastaan ykköspaikalta ja Najaara ei saa palloa ylös. 10-10 Kielströmilta. Hyvä hyökkäys, mutta oli myöskin loistava tuo Nogueirasin passi. Sai avattua tilaa 1-1 tilanteen Kielströmille ja hän ei, tanskalaishakkuri ei näitä paikkoja harvemmin jätä käyttämättä. Enrico Poulo viivaan ja sieltä tulee sitten virkasisko LP Vampulan hakkuriin. Enrico Poulo on vastaus ja on näin lähestulkoon yhtä näyttävä. Ja tyylillähän ei ole väliä, kunhan vain pisteen tekee. Tyylipisteitä ei tunnetusti tässä lajissa jaella. Enrico Poulo syöttöpaikalla, edelleen syöttö päätyi verkkoon ja tällä kertaa pallo menee leveäksi. Enrico Poulolla on vastustajan kannalta erittäin ikävä syöttö, mutta hän on Wasserfallerin kanssa syöttövirhetilastossa jaetulla ensimmäisellä sijalla 56 syöttövirheellä. Sipilällä vaikeuksia ja näin merkataan sitten Adeja Lambertille S-numero 13. Tänään hän pelaa 19 otteluaan Mestaruusliigassa. Joukkuehan oli mukana myöskin Seve Challenge Cupissa ja siellä Kreikassa sitten otti Rasia vastaan nouta ja loppujen lopuksi tuli Nogueras puolustaa Manx ja passi Hämäläiselle. Hämäläinen hyökkää ja Najaran käsistä Hämäläinen myöskin onnistuu. Pölkky karkaa kahden pisteen johtoon. Kristen Manxan tuli kesken kauden joukkueen liberoksi, kun Evelina Rautiaisen kausi oli heti kauden alkupuolella paketissa ja näin joutui Pölkky Kuusamo pelaajakaupoille ja silloin löytyi kyllä
erinomainen libero, kanadalais libero Kristen Manks joukkueen riveihin. Hänen vastaanottoprosenttinsa tällä kaudella 59, se on koko liigan paras. Bright tällä kertaa syöttäjää verkkoon. Manks juuri huilaamaan ja Svanegan etukentälle. Wasser Faller, ruotsalaispeluri, keskitorjuja syöttö paikalle. Najaralla hieman isompi tontti kuin muilla vastaanottajilla. Najara pallon saa ylös ja 5 metriin Najara tsekkaa. Nogueras hoitaa tämän puolustuksen ylös. Kjellstrup lähtee voimalla hyökkäämään. Bright puolustaa, mutta Paananen on verkossa. Näin näyttää verkkotuomari Kari Suominen. Ja samaan aikaan Darko Dobreskov, LP Vampulan päävalmentaja, 34-vuotias Serbi Goutsi, ottaa illan ensimmäisen aika lisän. Darko Dobreskovillahan on apunaan Jani Lindgren sekä Juhani Leppänen ovat apuvalmentajien roolissa. Penkiltä myöskin löytyy huoltaja Reijo Mäkelä sekä fysiikkavalmentaja Kari-Pekka Laksi. Ja tilastoista korinalta löytyy joukkueen tilastomies Santeri Mäkelä. Käydään sitten pölkyn penkki vaikka seuraavan aikalisän aikana, koska näin on 1.5 minuutin aikalisä pidetty. Ja Wasser Faller syöttö paikalle. Ja yksi syy varmasti Dobreskovin aikalisällä oli se, että juuri tämä kyseinen nainen syöttöpaikalla on. Nyt hoitaa Bright pallon hyvin ylös. Paananen tarjoille neloslaitaan Najaralle ja brasilialaisyleispelaaja niittää Wasser Fallerin syöttöputken poikki. Ja seuraavaksi syöttöpaikalle astelee Claire Felix. Coloradon yliopiston kasvatti. Hämäläinen vastaanottaa, Svanegan ei osu oikein palloon. Andriko Polo puolustaa Najara, kääntää ykköstä kohti. Sen Nogueras puolustaa, Nogueras jalataan maassa. Hyökkää Paananen Najaralle. Najara viistoon, verkkonahan välissä ja pallo menee leveäksi. Ja jälleen kerran tuo summeri soi teknisen aikalisän merkiksi, joita siis ei enää mestaruusliigassa ole. Trine Kjellstrup, Tanskan hallitseva mestari, syöttö paikalla. Sipilä hoitaa pallon Panaselle käsiin ja Elisa Peit peippaa pallon lattiaan. Elisa Peitän pitkään alkukaudesta taisteli peliajasta nyt 18 vuotta hetkisten täyttäneen Jenni Jantusen kanssa, mutta nyt viime aikoina Peiton tuota roolia enemmän itselleen on vallannut. Claire Felixin paikka on kyllä ollut järkkymätön tuossa toisena keskitorjujana. Perhämäläinen hyökkää pallon pitkäksi ja näin on Vampula jo pisteen päähän tullut. Iida Pananen jatkaa syöttöpaikalla Savonlinnana. Ajon kasvatin toinen syöttö tällä syöttövuorolla. Keskitorjus Vanegan ottaa paljon myös Kjellstrup kutos paikalta. Vahva hyökkäys. Kohti ykköskulmaa ja ei pysty tätä Vampula ja Iida Pananen puolustamaan. Hyvä tempoinen passi Nogueirasilta vaikeasta paikasta. Perhämäläinen syöttöpaikalle. Paananen hihapassi Andriko Pouloolle. Hän lähtee rullaamaan kohti ykköskulmaa ja siinä myöskin onnistuu. Ei ole aivan Hämäläinen nyt hereillä tässä tilanteessa. Esi Helminen hän on aikaisempina kausina tuota toista yleispelaajan tonttia Pölkky Kuusamossa pitänyt, mutta hänellä on tällä kaudella vain 6 peliä on loukkaantumisista. Valitettavasti Helminen paljon tällä kaudella kärsinyt. Kielestä rupeaa peippaa Bright kuitenkin hereillä. Paanasen yhden käden passi. Peit törmää torjuntaa. Uusi yritys. Se tulee Brightille. Manks kaivaa pallon ylös. Nogueras tarjoille Lambertille. Torjunta vaimentaa. Helppo pallon Ajaralle. Andriko Polo viivaan. Manks upea puolustus, mutta samaan aikaan Ade ja Lambert on verkossa. Lämpö.
Näin alkaa Tahto Areenan kotiyleisökin pikkuhiljaa herätä, kun mennään kohti ensimmäisen erän ratkaisuhetkiä. Antenni heiluu, Bright ilmeisesti oli antennissa, mutta tuomari ei tätä huomaa. Ja vieläkö saa? Kyllä vain. Pölkky taistelee tämän pallon ylös Paaneen tarjolle Brightille. Bright viistoon ja tätähän ei pysty enää Pölkky toiselle puolelle ottamaan. Ja tuossa näyttää pelaajat näyttävät antennia, mutta sitä ei... Tätä virhettä ei tuomaristo huomannut ja näin ollen LP Vampula 18-17 johdossa. Joutuu Svonko Nikolic ottamaan ensimmäisen aikalisän tälle illalle. Svonko Nikolicin kaverina penkiltä hän löytyy tuttu kakkosvalmentaja, savonlinnalaislähtöinen Ismo Paananen ja hänen tytär Iidahan sitten pelaa nykyään Vampulan riveissä. Pölkyn penkiltä myöskin löytyy Tarmo Ronkainen, Juha Leinonen sekä Jenna Mustonen. Täksi kaudeksi Pölkkyyn tullut 16-vuotias yleispelaaja, jolla vain yksi ottelu on vyöllään. Hänkin on loukkaantumisista kärsinyt käytännössä koko kauden. Najaran syöttö jo ilmassa Lambert viivaan ja torjunnan käsistä Lambert onnistuu tasoittamaan tilanteeksi 18-18. Syöttö 22-vuotias yhdysvaltalaispelaaja Mia Svanegan West Virginian yliopistosta suoraan. Kuusamo on ensimmäiselle ammattilaiskaudelleen tullut Svaneganin syöttö ilmassa Bright neloslaidasta. Svanegan kaivaa pallon ylös. Hämäläinen Lambert toimittaa pallon hialla toiselle puolelle Peittakapaterissa. Hämäläinen puolustaa Kielstrup ykköspaikalta verkkonauhaan ottaa. Peit lähtee painamaan toista kosketuksesta ja verkko heiluu aika villisti. Tämä pallo on kentässä ja pallo tuomitaan Pölkky Kuusamon voitoksi. Wasserfallerin passin jälkeen Lambert onnistuu viistoon hyökkäämään. Mies Manegan 11 pistettä ottelua kohden tällä kaudella syöttö paikalla. Hyvin hoitaa Sipilä pallon Panselle ja Bright tulee korkealta omista korkeuksistaan ja tinttaa palloa 5 metriin. Illan näyttävin lyönti tällä hetkellä lakia Brightin nimissä. Elisa Peit seuraavaksi syöttö paikalla. Hämäläinen hoitaa pallon Noguera, sille pitkä passi ykköslaitaan ja verkkoon jää tämä Kielstrupin hyökkäys. Vampula ensimmäisenä 20 pisteeseen. Virolais keskitorja 27-vuotias Elisa Peit jatkaa syöttöpaikalla. Nogueirassa oikealla kädellä peippaa ja onnistuu toistamiseen tänään tekemään pisteen hyökkäämällä. Ja tässä vielä uusintana, eikö siellä torjunta oikein ollut edellä? Kyllä siihen Bright sekä Felix yrittää hypätä, mutta eivät pystyneet Nogueirasia pysäyttämään. Najaran vastaanottopainuun nelospuolelle. Bright torjuntaan vielä saa Vampula pidettyä pallon pelissä ja pallo pomppii toiselle puolelle ja Adea Lambert tästä yllättyy. Ja tämä sekoilupallo jää loppujen lopuksi Vampulan nimiin. Hyvin kyllä Vampula taisteli, ei siinä mitään, mutta ei aivan Lambert ollut hereillä tämän Andriko Poulon valmistuksen jälkeen. Nyt lähtee Andriko Poulolta. Hyvä syöttö. Pölkky saa sen kuitenkin ylös ja Sipilän käsien kautta Kielstrup tasoittaa tilanteeksi 21-21. Molemmat joukkueiden keskinäiset kohtaamiset siis marraskuussa. 1-3 Vampulan nimiin ja 3 viikkoa sitten tuolla
Leijonan kidassa vanhassa kotihallissaan Vampulalle 3-1, kun Felix Satanen onnistuu ja Darko Dobreskov näyttää, että kolmoissa vaihtoa kentän puolelle Jenni Antunen Kia Brightin tilalle. Tuuli Metsäkoivu tulee Iina Andrikopoulon tilalle ja Mira Hämäläinen Iida Paanasen tilalle. Eli siis normaali passari, hakkuri, tuplavaihto ja samaan aikaan myöskin sitten syöttövaihto Jenni Antunen Brightin tilalle syöttövaihtoon. Ja 18-vuotias keskitorjaaja Jenni Antunen saa syöttöluvan heti tämän aikalisän jälkeen. Se on Zvonko Nikolicin tämän illan toinen aikalisä. Hänhän siis oli Oriveden ponnistuksen riveissä, tuli viime kauden alkuun, mutta lähti sitten ennen joulua. Sen jälkeen hän on tuolla kotimaassaan Serbiassa pääsarjassa valmentanut juuri tämä herra tässä naisjoukkueita. Ja nyt siis takaisin Suomeen ja siinä Ismo Paanasen kanssa Zvonko Nikolic keskustelee. Ja nyt pääsee Jenni Antunen syöttämään tätä syöttövaihtoa. Tänään Jantuselle 20. ottelu tällä kaudella, 39. mestaruusliiga urallaan. Jantusella on ässä lähellä, mutta hyvin vielä Nogueras pelastaa Najaran nelosesta. Manx saa kätensä väliin, mutta ei saa palloa riittävästi oikeaan suuntaan. 23-21. Jonna Wasser Faller tulee vaihtoon ja numerolla 4 pelaava Nea Haatainen, 18-vuotias keskitorjuja, hänen tilalleen. Lambertillä vaikeuksia ja Jenni Antuselta upea sisääntulo syöttöpaikalle. Ensin erittäin vaikea syöttö ja nyt sitten Zvonko Nikolic ottaa tuon äskeisen vaihdon takaisin. Näin Nea Haataiselle hirveästi näytön paikkoja ollut tarjolla. Ja näin Jantunen seuraava syöttö verkkoon. 2 eräpalloa jäljellä. Nikolic todennäköisesti halusi vain hieman katkaista tuota Jantusen keskittymistä, kun ei aikalisiäkään enää ollut jäljellä. Se nyt on ymmärrettävää, että tässä tilaston kärki tulee syöttämään tällaisessa tilanteessa. 22-24. Wasserfaller kohti Sipilää. Sipilältä hyvä vastaanottona. Jaara lähtee tsekkaamaan tämän puolustaa Hämälän Nogueras tarjoille Kielströpille. Sipilä kaivaa pallon ylös ja se on vielä kentässä. Wasserfaller Kielströpille ja Kielströp ei säästele tänään kättään. 23-24. Tanskalainen on ollut kyllä todella hyvässä lyönnissä. LP Vampula ottaa tuon äskeisen tuplavaihdon takaisin. Kjellstrup, siis Tanskan hallitseva mestari, oli viime kaudella Tanskan liigassa pelatessaan Pistepörssin kakkonen ja tällä hetkellä menossa kohti naisten mestaruusliigan Pistepörssin voittoa. Ainakin vielä toistaiseksi. Wasserfaller syöttöpaikalla. Viimeinen tai kolmas eräpallo Vampulalla menossa. Bright hoitaa pallon ylös. Najaran neloslaidasta torjunta vaimentaa. Wasserfaller hoitaa pallon ylös. Kielstrup ja kentässä on. Dobreskov nostaa molemmat kätensä ylös, että leveä on, mutta se ei auta. Maanmies Zvonko Nikolic on oikeassa, näyttää pallo lattiassa rajojen sisäpuolella. Näin on Pölkky selvittänyt peräti 3 eräpalloa tässä avauserässä Tahtoareenalla ja Darko Dobreskov käyttää toisen ja viimeisen aikalisän tässä avauserässä. Toisella erätauolla siis esittäytyy huittislaisia seuroja, muun muassa Lauttakylän Luja, Vampulan urheilijat ja SPS Rupun
salibändi junioreita lujaan jääkiekko junioreiden kanssa. Ja sitten myöskin ne lattialla palloilevat Vampulan urheilijoiden juniorilentopalloilijat tänään siis tuolla pitkällä erätauolla. Wasserfaller jatkaa syöttöruudussa. Bright saa pallon toimittua Panaselle. Hieman passi avautuu, mutta Felix saa pallon hyökättyä toisen puolelle. Kierstrup on kyllä aivan pitelemätön ollut tässä erään loppupuolella. Ensimmäinen eräpallo nyt vierasjoukkue Pölkky Kuusamolle. Torjunta lähtee kaventamaan, kun passi on vajaa, mutta ei tarpeeksi. Kielstrupilla on tilaa vielä viistoon tuosta paikasta lyödä. Wasserfaller kohti Brightia. Jälleen Bright on kyllä hyvin selvittänyt näitä Wasserfallerin syöttöjä, kun Jaara hoitaa sitten Pölkyn ensimmäisen eräpallon. 25-25. Claire Felix syöttöpaikalla. Lämpert hoitaa pallon ylös. Kielstrup saa nyt kyllä joka paikasta ruokaa. Tällä hetkellä Najara lähtee peippaamaan Nogueras. Puolustaa Manx tarjoilee Lämpertille kutospaikalle. Hän lähtee tsekkaamaan ja torjunta on tulossa alaspäin. Ja torjunnan käsistä Lämpertin tsekki jää kenttään. Pölkky Kuusamon toinen eräpallo tässä avauserässä ja sitä syöttämään tanskalaispeluri Trine Kielstrup. 26-25. Sipilä hieman vaikeuksia Paanisen pitkä hiapassina Jaaralle. Monks kaivaa upean puolustuksen 15. Kielstrup lyö tämän ensimmäisen erän päätöksen lukemin 27-25 vierasjoukkueen nimin. Aikamoista taistelua ja nousua kyllä kuusamolaisilta tässä erässä. Ei tästä varmasti kukaan lyhyttä ottelua odottanut, sen verran tasaisia vääntöjä ovat näiden joukkoiden aiemmat kohtaamiset olleet, mutta jatkopalloille mentiin jo heti avauserässä. Ei pystynyt Vampula niittaamaan niitä paikkoja, mitä heillä oli noissa eräpaikoissa. Wasserfaller sai painetta syöttöruudussa joukkoille annettua, mutta Vampula sai palloja nosteltua kuitenkin ylös. Viimeisen pallon päättäjä tällä kertaa uupui. Katsellaan aina hieman ensimmäisen erään tilastoja. Aloitetaan vierasjoukkueesta. Siellä vähemmän yllättäen suurimman pistemäärän on lyönyt 9+8 Trine Kielstrup. Aikamoisen erän Kielstrup kyllä pelasi. 17 passia, 8 tappoa kerran hän löi torjuntaan. 4 pisteessä Adeja Lambert, 4+1. Hänellä 7 passia, 3 tappoa. 2 pisteessä verhämäläinen Mia Svanegan sekä Jennifer Nogueras. Joukkueen hyökkäysprosentti 47, joten hyvä on tuo hyökkäysprosentti Pölkky Kuusamolla. Ja 8 pistettä joukkue sai LP Vampulan virheillä. Ja LP Vampula vastaavasti vain 2 pistettä sai Pölkky Kuusamon virheillä, joten virheettömästi on joukkue pelannut. Vastaavasti Kia Bright, paras pistennainen kotijoukkueen puolelta 6+4. 40% tapoilla on hänkin peräti 15 passia saanut avauserän aikana, mutta Bright nyt usein on kovilla passimäärillä joukkueensa päähyökkääjä. Najara 5+4, 15 passia, 5 tappoa. Ina-Andriko Poulo 5+2, 7 passia, 5 tappoa, vahva hyökkäyserä LP Vampulan hakkurilta. Claire Felix 5+5, 5 passia, 3 tappoa. Torjunnat meni kotijoukkueelle 1-0. Ässät 2-2.
Pölkky Kuusamo ei tehnyt virhettäkään syöttöruudussa. LP Vampula 4 kertaa syötti pisteen Pölkky Kuusamolle omalla virheellään. Näin alkaa pikkuhiljaa kaikki olla valmista Tahtoareenan avausottelun toiseen erään. Molemmilla joukkueilla näyttää olevan samat avausseitsikot. Ja mitäpä sitä muutoksia tekemään. Sen verran tasainen erä tänään oli. Iida Paananen starttaa tämän toisen erän syötöllä. No Kueras yhdellä kädellä tarjoilee Wasserfallerille. Sipilä puolustaa. Ariko Boulou toimittaa pallon hialla toiselle puolelle. Lambert kakkospaikaltaan viistoon. Ja Lambert myöskin onnistuu. Näin toisenkin erän avauspiste Pölkky Kuusamolle. Adea Lambert avauspisteen tässä toisessa erässä tehnyt yleispelaajasyöttö paikalla. Ariko Boulou nelospaikalta Monks kaivaa pallon vaimennuksen jälkeen ylös. LP Vampulan pelaajat verkossa. Lambertin hyökkäys meni pitkäksi, mutta tämä kotijoukkueen verkkovirhe pelastaa Lambertin tältä hyökkäysvirheeltä. Lambert kohti Brightia. Paananen, Ariko Boulou löytää viivan puolelta riittävän tilan ja pääsee kääntämään tuonne ykkös- ja kutospaikan väliin oman hyökkäyksensä. Ratkaisu tällä kertaa peippi ja se menee pikkusen leveäksi. Kjellström kohti Sipilää. Paananen tarjoilee satasta Felixille ja Max pääsee väliin, mutta ei löydy enää jatkajaa, vaan hyökkäämistä jälleen kerran Claire Felixiltä naiselta, jolla mitta on mukavat 198 senttiä ja on liikan pisin pelaaja yhdessä LP-viestin tuoreimman keskipelaajan Jenna Rosenthalin kanssa. Molemmilla mittaa 2 senttiä, vajaa 2 metriä. Bright syöttö paikalla, Brightin syöttö verkkoon, kuusamolaiset 2 pisteen päähän. Ja syöttöön astelee pienessä roolissa vielä tässä ottelussa oleva Veera Hämäläinen. Hänellä 7 passia, vastaanottotehtäviä hän on kyllä saanut hoitaa, mutta ei hyökkäys päässä juurikaan vastuuta tule. Nyt ei satu Paanasen passi kohdilleen. Ja siitä 9 piste Pölkylle. Hieman karkaa pitkäksi tuo äskeinen Paanasen passi. Hämäläinen jatkaa. Najaran sormi vastaanotto menee keskitorjun Felixille. Najara tsekkaa, Manx hakee tämän pallon hyvin, hoitaa pallon Nukueresin käsiin ja Lambert yhtä vastaan. Ja kun se ainoa torjuja on 167 senttinen Paananen, niin Lambertillä on kyllä kaikki mahdolliset suunnat auki tässä paikassa. Ja näin tuo Ade ja Lambert vierailijat tasoihin. Hämäläisen seuraava syöttö nyt saa Najara pallon Paanaselle, lähtee peippaamaan ja kentässä on tarkka peippi Najaralta tähän paikkaan. Ja Claire Felix torjuntatilaston 3.47 torjunnalla syöttö paikalle. Tänään on 3 torjuntaa lisää Felixin tilastoihin tarttunut. Kjellström kutos paikalta tsekkaa. Felix hakee tuon pallon, Paanen toimittaa toisella kosketuksella toiselle puolelle Svanegan ja tätä palloa ei kukaan toimita enää toiselle puolelle, vahva satanen Svaneganilta 11-11. Mia
Mattias Vanegan onnistuneen hyökkäyksen jälkeen syöttö paikalle. Sipilältä hyvä vastaanotto Paananen. Najaralle neloslaitaan. Lämpert reagoi ja saa pallon ylös. Nuguerasin peippi ei jää. Uusi paikka Najaralle. Bright varmistaa. Paananen tarjoilee vuorostaan Andriko Poulolle. Ja tämä pallo päättyy kuusamolaisten voittoon. Pitkän taistelun jälkeen. Ja Darko Dobreskova näyttää Mira Hämäläinen Tuuli Metsäkoivu duolle, että naiset penkin puolelle. Ja Tuuli Metsäkoivun sisko Katja Metsäkoivuhan pelaa Hämeenlinnan lentopallokerhon sekä Helvollein ykkössarjan porukan riveissä. Hän on myöskin tänään katsomassa siskonsa otteita, kun Jaara tasoittaa tilanteeksi tasan 12. Svan ei kanna huilaamaan ja Max kentän puolelle. Sadassa 91. ottelu tänään 24-vuotiaalla Paanasella menossa. 200 lähestyy siis savonlinnalaislähtöinen passari, kun Lambert neloslaidasta onnistuu tässä hyökkäyksessään. Keskitoria Jonna Wasser-Wallerin vastaanoton jälkeen. Nogueras kohti Sipilää. Sipilällä vaikeuksia. Najaara toimittaa hihalla. Eikä ole hirmu kaukana palkeista. Manksin helppo pallo menee vastapuolelle ja Vampula kiittää. Nyt oli kyllä harvinainen ja turha virhe Kristen Manksilta. Svonko Nikolic käsiään levittelee. Manks on tänäänkin ollut tuttu varma oma itsensä, mutta tässä pienoinen hassi tapahtuu. Wasser-Wallerin hyökkäyksen pystyy Vampulan torjunta vaimentamaan. Bright neloslaidasta ja Wasser-Waller nappaa siitä torjunnan. Se on Jonnan torjuntan numero 1 tälle illalle. Lambert. Bright viistoon, Monks saa pallon ylös, Hämäläinen ehtii vielä alle ja Monks toimittaa pallon toiselle puolelle. Sipilä hoitaa, hieman jää irti, tuo helppo pallo, Bright torjunnan käsistä. Vahvaa hyökkäämistä ja Brightilta. Kyllähän Bright isoilla passimäärillä joka ottelussa on ja tässä on myöskin syyhän erittäin vahva hyökkäjä on. Bright tällä kaudella hyökännyt 39% tehoilla. Se voisi ehkä hieman korkeampikin tuo prosentti olla, mutta sitten kun mietitään niitä määriä, niin ymmärrettävää on, että paikkoja tulee niin paljon, että välillä aina ei pysty tappamaan upea puolustuskeskitoria Jenni Jantuselta. Tuossa tilanteessa Wasser-Waller siirrossa. Felix toimittaa toisella kosketuksella yli Nogueras Kjellstrupille. Viistoon Andriko Poulou saa puolustettua, mutta Paananen ei enää palloon ehdi. Wasser-Waller syöttää. Ja vielä ilman ässiä tänään menevä Wasser-Waller syöttö paikalla. Sipilä hoitaa pallon Paanaselle. Felix satasessa. Nogueras saa puolustettua pallon ja Wasser-Waller toimittaa pallon toiselle puolelle. Paananen tarjoilee uuden mahdollisuuden Felixille ja tämä ei enää takaisin tule. 15-15. Ja Tahtoareenan yli 1300 päinen yleisö jaksaa omiaan kannustaa. Ja tänään oli kyllä, kun Tahtoareenalle tuli, kun ilmaista rypsipossua tarjoiltiin, niin positiivinen ongelma, kun ei oikein meinannut täällä mahtua liikkumaan. Ja tätä ongelmaa soisi useamminkin kokevan lentopallokatsomoissa. Andriko Poulon syöttövirheen jälkeen hänen virkasisko Kjellstrup syöttö paikalle. Najaara hoitaa pallon sormilla ylös. Felix ja Felix jatkaa vahvoja otteitaan.
fiiliksillä nyt 13 plus 13. Tuttu tuplavaihto, Mirahämäläinen, Tuuli Metsäkoivu sisään. Inarika Boulou, Iida Paananen huilaamaan. Mirahämäläinen, joka oli eilen myöskin mukana tuossa Vampulan ykkössarjan ottelussa. Puijovolleita vastaan ja siellä mukavat reilut 50 passia sai. No Kueras, Kielströup ja nyt jää Peippi puoleen väliin verkkoa. Vampula siirtyy johtoon 17-16. Ja Bright, 330 pistettä, Pistepörssin kolmonen syöttöpaikalla. No Kueras nelosen Hämäläiselle yhtä vastaan ja Veera Hämäläinen onnistuu tasoittamaan tilanteeksi tasan 17. Ei aivan puhdas osuma Hämäläiseltä tuossa hyökkäyksessä, mutta puolustajan kannalta ikävästi pallo lähtee leijailemaan ja näin ollen libero Sipilän käsistä pallo karkaa Hämäläinen syöttöpaikalle. Sipilä saa pallon ylös. Metsäkoivu Najaaralle pitkäksi. Näytti menevän muusta palloon kentässä. Näin näyttää myöskin Svonko Nikolic. Tere Felix syöttö paikalle. 13 plus 13 virheetön ottelutilastojen valossa Felixiltä tänään. Ja nyt sattuu aikamoinen lapsus. Pölkylle Monks ja Lambert menee samaan palloon ja eivätkä saa toimitettua palloa toiselle puolelle. Tässä vielä uusintana tuo äskeinen. Lambert Nogueras, Satanen Svaneganille ja Najaara edessä. 27-17. Svonko Nikolic ottaa aika lisää tähän paikkaan, kun kotijoukkue on kolmen pisteen karkumatkalle päässyt kolmannessa erässä. Tasaisissa merkeissähän tämäkin erä on tahkottu, kuten näiden joukkueiden kaksi aiempaakin kohtaamista, ja tämähän on runkosarjassa näiden joukkueiden viimeinen kohtaaminen, mutta on hyvin pitkälti mahdollista, että nämä kaksi joukkuetta ovat vastassa puoliväli erissä. Vielä on joukkueesta riippuen 4-6 ottelua runkosarjaa jäljellä, joten ei ole vielä paikkoja lyöty kiinni, mutta heillä siis vain pisteen ero ovat neljäntenä ja viidentenä. Felix kohti Lambertia. Nogueras passaa Lambertille viistoon ja olipa upea lyönti Adeja Lambertiltä. Aika saman tyylinen, mitä Kia Bright on pariin otteeseen tänään noita sikaa viistoon lyöntejä, kuten tapana on sanoa, tarjoillut. Mia Svanegan syöttö paikalla. Najaara vinoitaa pallon Metsäkoivulle. Metsäkoivu tarjoilee passia. Nyt ei osu Najaaralla hyökkäys käteen. 19-20. Vampulan aiempi tuplavaihto takaisin Paananen Hämäläisen tilalle ja Andriko Poulou sitten Tuuli Metsäkoivun tilalle. Mira Hämäläinen joka erässä käynyt kentällä, mutta vielä ei passeja ole hänelle tarjoiltu. Eikä tarjoilla tässäkään erässä, koska häntä ei enää kentälle saa ottaa. Svanegan syöttö paikalla ja Tyylan tasan 20-20 tämän S:n jälkeen. Äskeisen Nikolicin aikalisän jälkeen on Pölkky pystynyt kolme perättäistä pistettä tekemään ja tasoittamaan tilanteeksi tasana 20-20.
Rovaniemellä tämän illan toinen naisten mestaruusliigakamppailu. Vovo Nurmo Jymy 2-1 kotijoukkueelle, ja kotijoukkuehan ei ole vielä tällä kaudella voittoa pystynyt ottamaan, ja siellähän tuo toinen valmentajavaihto tapahtui, kun Mäkikyrön Teemu tuli takaisin päävalmentajan paikalle ja Juha Keihäskoski siirrettiin sitten kakkosvalmentajan rooliin. Ja nyt on rovaniemeläiset ainakin askeleen lähempänä ensimmäistä voittoaan, kun kaksi erää ovat jo pystyneet voittamaan. Svanegan aikalisen jälkeen syöttö pitkäksi. Ja Iida Paananen Vampulan puolelta syöttämään tänään syöttöruudussa 12 kertaa. Ei virheitä eikä ässiä. Lambert vastaanotto 3 metriä. Sai itse passin. Sipilä hoitaa Marjan ylös. Najaara nelospaikalta. Ykköskulma Kotse painuu Hämäläisen syliin. Kjellstrup tasoittaa 21-21. Trine Kjellstrup ei ole tässä erässä niin paljon passeja saanut, mutta monestihan se niin alkaa menemään, kun erään ratkaisuhetket lähestyvät, niin Kjellstrupillekin alkaa palloja satelemaan. Paanen aivan pinnasta, Andriko Poulo törmää torjuntaan. Ja Jennifer Nogueirasin syöttövuorolla Pölkky siirtyy johtoon. Ja Darko Dobreskov käyttää toisen ja viimeisen aika lisänsä tässä kolmannessa erässä. Seuraavat ottelut näillä joukkueilla ovat seuraavanlaiset. Pölkkyhän matkustaa huomenna Hämeenlinnan lentopallokerhon vieraaksi. Ja vastaavasti LP Vampula pelaa perjantaina sitten LP Viestiä vastaan kotiottelun. Ja se on ainakin Mestaruusliigan sivuilla merkattu tuonne Huittisten ammattiopistolle, missä aiemmat pelinsä joukkue pelasi. Najaara leveäksi 23-21. Elisa Peit tulee Jenni Antusen tilalle keskitorjujaksi. Suomalainen on näyttänyt Darko Dobreskoville, että 5 vaihtoa suoritettu ja 1 vain jäljellä. Ja näin pääsee Nogueras jatkamaan. Najaara hoitaa pallon ylös. Sai se passi kakkospaikalle, lähtee peippaamaan. Eikä lähde. Trine Kjellstrup tuon pallon alle. Monks kyllä yrittää, mutta matka on aivan liian pitkä kanadalaisen liberolle tässä paikassa. Najaara syöttöpaikalle onnistuminen hyökkäyksen jälkeen. Kjellstrup hoitaa pallon ylös. Lambert pitkäksi, eikä ota torjuntaan. 23-23 tasaisissa merkeissä. Kuten totuttua tämä kolmaskin erä menee. Passer Faller pois, Haatainen hänen tilalleen. Haatainen toista kertaa käynyt tänään kentällä. Vain Iina Niemelä ei ole Pölkystä käynyt tänään kentän puolella. Nogueras tarjoilee Kjellstrupin, joka törmää torjuntaan. Lambert kuitenkin varmistaa. Nyt on hieman epäselvyyttä. Najaara Paananen tarjoilee Brightille. Kjellstrup poimii tästä puolustukseen ja Kjellstrup torjunnan käsistä. Olipa muutama aivan upea puolustus kuusamolaisilta tässä pallossa. Ja näin heille illan ensimmäinen ottelupallo. Siinä oli kyllä lentopalloherkkua parhaimmillaan. Ala Pölkky Kuusamo. Wasser Faller takaisin kentälle. Haatainen huilaamaan. Ade ja Lambert syöttämään illan ensimmäistä
ottelupalloa ja Tahtoareenan historian ensimmäistä ottelupalloa. Sipilällä hieman vaikeuksia Bright neloslaidasta ja torjunnan käsistä pallo leveäksi. Ja näin ei pysty kuusamolaiset käyttämään tätä ensimmäistä paikkaansa katkaista tämä ottelu. Elisa Peit, varma syöttäjä, 19-21 syöttövirhettä tällä kaudella. Syöttö paikalle ja harmittavaan paikkaan Peitille virhe tulee. Toinen ottelupallo vihreäpaitaisille vierailijoille. Ja kukapas muukaan kuin Jonna Wasserfaller, Ruotsin maajoukkueen kapteeni, syöttämään tätä toista ottelupalloa. Ei vielä ässiä tänään. Verkkonahan kautta Sipilän hieman vaikeuksia. Paananen Brightille neloslaitaan. Nugueras poimii puolustuksen. Wasserfaller passaa. Sipilä puolustaa Kielestorpin hyökkäyksen. Bright ja torjunnan eturessuun. Ei pysty Pölkky katkaisemaan toisestakaan ottelupallosta tätä kamppailua. Iina Andriko Poulou syöttö paikalle. Nyt pitäisi kyllä ehdottomasti syöttö saada ruutuun Andriko Poulolta. Ja hyvän näköisesti Andriko Poulou SM painaa tähän paikkaan. Ja näin kolmannen erän ensimmäinen eräpallo LP Vampulalle. Ja äsken totesin, että vielä ei Iina Niemelä ole tänään nähty kentällä ja nyt hän tulee Adea Lämpertin tilalle. 19-vuotias liberonakin pelaa, normaalisti pelaava Iina Niemelä tulee Adea Lämpertin tilalle. Hänellä mittaa 168 senttiä. Andriko Polo on seuraava syöttö. Hämäläinen hoitaa sen ylös. Kielstrup torjunnan käsistä ei päästä. Kuusamolaiset vielä Vampulaa juhlimaan ensimmäistä erävoittoaan. Niemelä penkille, hänen työnsä on tässä kolmessa erässä tehty. Lämpert takaisin ja syöttö paikalle Kielstrup. Tanskan hallitseva mestari Trine Kjellstrup syöttö paikallaan Aija Rautaista Sipilän nenän edestä. Bright tulee vajaaseen passiin, pallo kuitenkin leveäksi. Kolmas ottelupallo kuusamolaisille tässä kolmannessa erässä. Kyllä siellä näytti 15 tilaa olevan, mutta ei tällä kertaa aivan Bright-kenttänä rajojen sisäpuolelle hyökkäystään saanut. Kjellstrup, ikävän näköinen syöttö, ja se katkaisee tämän Tahtoareenan ensimmäisen ottelun. Ja se päättyy vierasjoukkue Pölkky Kuusamon 0-3 juhliin 26-28 tämä kolmas erä. Ja vaikka tämä 0-3 lukemin menikin, niin kaikki kolme erää menivät jatkopalloille, joten ei paljon tiukemmin voi kolmieräinen ottelu päättyä. Ja näin nousee Pölkky Kuusamo neljänneksi ja tiputtaa Vampulan viidenneksi naisten mestaruusliigan sarjataulukossa. Kuusamolla 33 pistettä, 5 ottelua jäljellä runkosarjaa tämän kamppailun jälkeen. Heillä matkaa 8 pistettä kolmantena olevaan LP Kangasalaan. LP Vampula 20 pelattua ottelua, 31 pistettä. Eli he ovat 2 pisteen päässä nyt Pölkky Kuusamosta. Heidän takanaan 6. sijalla Oriveden Ponnistus 7 pisteen päässä. Aikamoinen jännitysnäytelmä oli kyllä tämä Tahtoareenan ensimmäinen kamppailu. Ja Lähi-Tapiola-pisteethän tulevat seuraavaksi. Tuo Lähi-Tapiola-pistekilpailun voittosummaan on 2222 euroa. Sitähän ei suinkaan pelaaja itse saa, vaan hän saa päättää, mille kahdelle junioriseuralle tuo raha lahjoitetaan. Ja pelaaja sitten tuo Lähi-Tapiola-pistekilpailun voittanut pelaaja saa itse erillisen rahallisen korvauksen, joka on kuitenkin tuota edellä mainittua summaa huomattavasti pienempi. Parhaat pelaajat palkitaan kuitenkin ennen Lähi-Tapiola-pisteitä. Kari Häntti sekä Olli Näsi tulevat osuuspankki
sataa kunnasta antamaan nämä parhaiden pelaajien palkinnot. Trine Kjellstrup, tanskalainen, 22 plus 17, 41 passia kolmeen erään ja 46% hyökkäystehoilla tämä tanskalaispeluri parhaimman pelaajan palkinnon sai. Ja myöskin hakkuri palkitaan LP Vampulan parhaana. Iina-Andriko Poulo 11 plus 2. 50% tehoilla 16 passista. Hyvä vaihtoehto olisi myöskin ollut Claire Felix 13 plus 13 kolmella torjunnalla ja 56% tapoilla, mutta se ei tällä kertaa riittänyt parhaimman pelaajan palkintoon kotijoukkueesta. 11 plus 2 Iina-Andriko Poulo oli hieman parempia tässä siis vielä viimeisen kerran nuo parhaimmat pelaajat. Lähitapiolla pisteitä emme tähän väliin kuulleet. Ne varmasti sitten löytyvät tuolta Mestaruusliigan kotisivulta. Nyt on aika kiittää Yle Areenan ja RuutuPlussan katsojia Niko Huupposen ja koko tiimin puolesta. Oikein mukavaa sunnuntai-illan jatkoja. Ja sitten yksi Mestaruusliiga-ottelu on tarjolla täällä Tapo Areenalla. Ja se otellaan maaliskuun toisena päivänä. Ja tuo lauantai. Ensi viikonloppuna perjantaina liiga-ottelu ykkössarjaa tarjolla sunnuntaina. Tuhannet kiitokset kaikille. Ja monitoimitilassa pääsisäkääli vieressä olevassa monitoimitilassa lehdistötilaisuus tämän ottelun jälkeen.